Aloita, tässä rupee hiki tulemaan ja tuossa silakkaa markkinoilla. Deutschland und Hintergrund, kommt Deutschland! Ja aloita sille, tälle veke ja kuka sille. No niin, aloita sillä, kuka se sillä, tällä veke. Kyllä te ootte mokomia kurjat, rupeatte temppuilemaan täällä julkisessa radiossa. Kun tulee soitetaan, niin reilisesti tullaan sieltä, mitä tuohon jäähän. Mutta niin se levypalakin tuon, no minäpä sanoisin, että vähän myöhemmin Paavo Haavikko kirjoitti, mitä tuossa luin viikonloppuna lehtiä, niin YA-sopimuksesta ja oli sitä mieltä, että hetkinen, no se oli sitä mieltä, että missäkä se... Kun se on tässä, kun se... Toisella. Ei, siellä. No niin, Paavo Haavikko oli tosiaan, minä luin tämä artikkeli tuossa saunan jälkeen. Mikä Tukon nimi on? In Deutschland, deutsche Jugend, bekommst du Geld als jede Frau. Ei. Epäkohdan olemassaolosta hallitus on myös samaa mieltä. Kiitoksia tästä soitosta. Kylläpä oli mielenkiintoinen, että eikä Rumatille oli kyllä niin ohitsettavaa aihe, että ei kyllä ole viimeiseen puoleen vuoteen kukaan noin ohite aiheen sitten soittanut, että soitelkaa vaan kuka se siellä seuraavana. Ottaa sen alakuloisen. Kyllä minua joskus surppii, minä sanon. Minua kyllä joskus surppii, mutta enpä hän kerro. Joo vai joo. Aloita siellä täällä veke. Aloita. No niin, kyllä hyvä, että katkasit päivitkin tuon sieltä. Minä tiedän, mitä sieltä on. No niin, arvasin kyllä. No kyllä. No nyt siellä joku on varmasti. Sano nyt jotakin siellä. No niin. Vor uns liegt Deutschland, in uns marschiert Deutschland und hinter uns kommt Deutschland! Tunsin. Taas sillä mokoma sirkus koko ohjelmasta, kyllä minä sanon, että... Aloita siellä. No haloo. No ei tuota aika. En minä tämmöistä osaa. En minä koskaan tämmöistä leikkiä. Kyllä minä sanon se, että silloin kun se radio sekä paperiliittoa. No ei, kuule, ei muuta kuin tulee takapuolesta. Kyllä minä sanon, että kyllä tämä suomalaisten huumorintaju